Ja morjesta vaan taas kaikille. Se on Antto Jiro, täällä näin taas sunapora kohti vahvempaa kehoa ja mieltä. Ja tänään me käytiin salilla vähän tuntumapodailemassa tai tuntumahomostelemassa. Elikkä lihaksella koetettiin tehdä työ mahdollisimman paljon. Heti ekana liikkeenä mulla on tässä suorijalon maastaveto pienellä korotuksella. Ja mitä mä yritän tässä saada aikaa on saada mahdollisimman suuri tuntuma mun takareisiä pakaroihin. Ja mahdollisimman iso jännitys. Elikkä tässä näin kun mulla on käytössä 120 kiloa, kun tässä on, joka on mulle suhteellisen pieni paino kuitenkin maastavedossa, niin mä oon todella iloinen, että mä oon pystynyt tän ottamaan haastavaksi liikkeeksi näinkin pienillä painoilla. Eli näissä mä keskityn, että mitä pienemmällä painolla mä pystyn väsyttämään sen lihaksen, niistä paremmin mä oon luultavimmin sen tehnyt. Eli kaikki vatsalihakset, selkälihakset, yläselkä, kaikki forkut, kaikki on aktiivisena siinä, joo, mutta lähinnä eniten niinku stabiloivassa tehtävässä. Eli mä yritän tehdä mahdollisimman paljon työtä tosiaan sillä takareisiosastolla ja pakaroilla pääasiallisesti. Ja tää on semmoista sitä kehorakennustreeniä. Kun sitten taas voimaharjoittelussa koitetaan liikuttavaa paino paikasta A paikkaan B. Tässä seuraavana liikkeenä mulla on käsipaino penkkipunnerus, joka varsinkin kun mä viimeksi sen näytin tässä videolla, niin näytti todella huteralta ja... Mutta antakaa mulle hetki. Eli mä en oo tehnyt tätä liikettä vuosiin. Siis saattaa mennä muutama treeni ennen kuin tää alkaa tuntua mulle luontevalta. Ja onhan noi painot, ne on mulle suhteessa mun penkkitulokseen hyvin pienet tässä näin. Mun ne tuntuu raskalta. Ja sama ideologia kuin suorijalon maastavedossa, mitä haastavammaksi mä saan sen liikkeen, niistä paremmin mä luultavimmin sen teen näillä tuntumapodaussessioilla. Sitten on ihan leuanvetoin myötäotteella. Mun lempiliike varmaan tällä hetkellä. Ja mä pidän huolen, että alhaalla mä laitan latsit kunnon venytykseen. Ja kun mä lähden vetämään itteeni ylös, niin se tapahtuu myös sieltä latselta. Eli tässä näin, vaikka onkin iso niin sanotusti moninivän liike, niin pääasiallisesti mä koitan tehdä sen työn vaan mun latsella. Eli jos te haluatte leveän selän, niin tehkää näitä tällä tekniikalla. Sitten vähän lisää noita punneruksia vähän eri kulmasta. Ja kyllähän näitä toistojakin tulee huomattavasti kevyemmin ja helpommin kuin viime kerralla. Että varmaan menee muutama treeni, niin alkaa niin noi käsipainotkin tosta oikeasti nousemaan. Voisi ottaa tavoitteeksi vetää semmoista hallittua sarjaa noilla 60 hantteleilla, mitkä tuossa edessä kummasti kummittelee. Ihan hyvä haaste olisi varmaan itsellä. Lisää leuanvetoja. Tässä mulla on yleensä silleen, että jos mä tein tuossa viime sarjassa vaikka 15, niin mä tiedän, että mä en oo tehnyt sitä tarpeeksi loppuun asti, tai mä en oo väsyttänyt sitä lihasta tarpeeksi, jos mä pystyn tekemään seuraavassa sarjassa yhtä monta toistoa kuin siinä ekassa sarjassa. Eli tässä mä teen vuorosarjaa, mä teen käsipainopenkkiä ja sitten leuanvetoja. Taisin tehdä molempia semmosen kolmisen sarjaa, joista viimeinen sitten erikoistekniikalla loppuu. Joku kyseli, että kuinka pitkät kädet mulla on, niin mulla on 1,98 m oma sylileveys ja 1,88 m oma pituus, eli semmonen 10 senttiä oma pituutta pidempi, eli huomattavasti keskiverto pidemmät kädet. Varmaan sen takia niin noi leuanvetoliikkeet sun muut tuntuu niin luontavilta, kun mä oon tämmönen apina. Ja punnerusliikkeet taas toisaalta, niin näyttää vähän hassuilta. Vähän sama juttu kuin kyykyssäkin, kun on pitkät raajat. Pitkät kädet ja pitkät jalat, niin mun mielestä se vaikeuttaa huomattavasti sen oikean tekniikan tekemistä. Ja tää niin vaikeutuu aina, mitä enemmän sä laitat painoa, niin sit se tekniikkakin jotenkin tuntuu, että sitä pitää aina muuttaa, vaikka se olisi tuntunut kuinka hyvältä alun perin. Tässä mulla on mekaaninen punoitussarja, eli aloitin leveällä leuanvedolla myötäottelua ja sitten vähän kavensi asentoa. Saatiin hauikset vähän mukaan, siihen pystytään vielä väsyttämään latseja lisää. Ja sit mä otan vielä helpoimman noista kolmesta. Mä saan muutaman toiston ehkä lisää sieltä. Sitten vielä ihan viikaksi, niin mä keksin tämmösen, että vois tehdä vielä negatiivisia. Ottaa semmosen pari kolme negatiivista tähän loppuun, niin onpahan latsit varmasti väsyneet sitten. Eli selkää,
voisi saada vielä lisää massaa, vaikka onhan siellä nyt muihin lihaksiin verrattuna aika paljonkin sitä. Sitten reideojennuksia. Käytän semmoista erikoistekniikkaa, mikä mä joskus vuosia sitten niin Muscle and Strength -artikkelista lukasin, ja Steve, kuka se kaverin nimi on, joka pitää sitä YouTube-kanavaakin, no anyway, siellä oli tämmönen erikoistekniikka, että tämmössä varsinkin ei moninivelliikkeessä, niin tekee 20 toistoa, tai ottaa semmoisen painon, millä sä pystyt tehdä jotain 15 ja 20-15 välillä. Jos sä saat 15, niin hyvä. Jos sä saat alle 15, niin sä valitset liian painavan painon. Jos sä saat 25 tai enemmän, niin sit sulla oli liian pieni paino. Et sä yrität saada sen valikoida semmoisen painon, että sä saat just tehtyä 20 toistoa. Ja sit me yritetään päästä 40 toistoa. Me voidaan ottaa se 11 kerrallaan, 12 kerrallaan, 30 toistoa. Mut teet niin monta aina kuin pystyt. Ja mahdollisimman pieni lepoaika siinä välissä. Ja kun sä pääset sinne 40, niin sun etureidet, jos sä teet tätä liikettä, on niin pumpissa, että sä et pysty kävelemään. Ja sit sä lepäät siinä välissä semmonen 30 sekuntia ja teet toisen tämmöisen setin vielä siihen perään. Otat ehkä yhden pykälän niin kuin vähemmän painoa siihen käyttöön. Ja mä voin sanoa, että mikään muu erikoistekniikka ja liike ei saa mun etureisiä yhtä puppia kuin tämä. Eli toimii. Silloin kun mulla oli mun isommat jalat, mitä mulla on koskaan ollut muutama vuosi takaperi, niin mä tein 2 kertaa viikossa 10 kertaa 10 kyykkyä. Kyllä. Ja vielä silleen, että mulla oli polvet pehmeänä siinä ylhäällä. Elikkä se jännitys pysyi koko ajan siellä etureisillä. Tämän jälkeen mä menin tekemään yhden jalan jalkapressiä 5 kertaa 10 molemmilla jaloilla. Ja askelkyykkyä. Ja sitten tämän askelkyykyn jälkeen mä menin tekemään näitä 2 sarjaa loppuun. Ja mä voin sanoa, että mun etureidet räjähti kasvuun. Siis se oli, siinä ei ollut mitään järkeä. Mä harmittain, että mulla ei ollut kuvia siitä ajalta. Mutta ne oli ihan jäätävässä kunnossa. Ja nyt ne on pikkuhiljaa sitten lähtenyt vähän kutistumaan siitä, koska en oo vaan yksinkertaisesti pystynyt ylläpitämään sitä volyymia, mitä mä tein silloin niille, ja muut lihasryhmät rupes siinä vähän sitten kärsimään, mutta voin siis suositella käsisyrämällä erikoistekniikkaa. Ja tässä tehdään sitten alataljaa, ja tässäkin mä yritin saada mahdollisimman ison venytyksen tonne mun latselle. Eli tehdään vähän leukoja ja sitten tehdään vielä vähän näitä, niin saadaan hyvä volyymi yläselällä. Mä tykkään ottaa tämmösen vähän niinku kovemman volyymi aina valikoiduille lihasryhmille. Elikkä mä oon huomannut se, että jos mä vaan vedän aina niinku kaikille lihaksille vaikka sen 10 sarjaa viikossa kovia sarjoja, niin se kehitys, se ei vaan jatku pidemmän päälle. Ja mun pitää aina ottaa niin kuin joku lihasryhmä, rintalihakset tai olkapäät tai just ne etureet, mihin mä keskityn sitten sen aikaa, ja sit mä saan sitä kasvuaikaa. Eli tällä hetkellä mä voisin sanoa, että mulla on tämmöisenä priorisaatioryhminä on niitä ehdottomasti kädet ja olkapäät, koska ne on ollut mulle viimeksi, kun mä olin niin sanotusti viime kesänä semirasvattomassa kunnossa, oli ne heikko lihasryhmä. Niin tällä kertaa mä haluan nyt, kun mä vedän itteni rasvattomaan kuntoon, että ne olkapäät ja kädet ei ole se heikko lihasryhmä. Ja tää on niinku mun mielestä sitä, mitä mä kutsun niinku kehonrakennukseksi niinku mun osalta, minkä takia mä teen sitä. Ja minkä takia mulla ei ole niinku syytä käydä kilpailemassa ja niinku näyttämässä muille, vaan se on niinku ihan itseä varten vaan tää koko homma. Toki en mä sano, että jos mä tässä nyt pääsen kuntoon, että se olisi ihan täysin poissuljettu. Onhan se nyt aika iso askel, yhtäkkiä tai heittää se paita pois, laittaa jotkut posetushousut jalkaan ja rasvata itseensä ja mennä tonne muiden ihmisten ihmeteltäväksi. Että hattuun nostaa kyllä kaikille, jotka sen tekee, että hyvää duunia. Tässä näin mä teen viitisen sarjaa kaikkia, ojentajadippejä, hauista ja olkapäitä sitten. Ja treenihän viimeistellään luonnollisesti farmarikävelyllä. Saadaan varmasti se yläselkä sieltä ihan loppuun asti ja sitten vähän forkulle lisäduunia keskivartalolle. Farmarikävelyllä ottaa erittäin paljon etenkin maastavedossa. Mutta joo, siinä oli tää video tällä kertaa. Jos et ole tilannut kanavaa, tilatkaa kanava, kysykää kysymyksiä. Parhaisiin kysymyksiin saatan tehdä jopa videovastauksen. Ja me nähdään ensi kerralla. Moro!